Jo. Nytkö se vasta alkoi nauhoittaa? Nyt se alkaa. Se on kidukset tippunut ulos. Ei, kun mä tiedän, että yrittänyt jotain muuta kalaa. Pitäisikö se ottaa kohta tuolla kepillä? Kai sitten. Otetaan joskus joskus. Tässä on tää hyvä seba. Tällä kato, tuossa tämmönen... Oho, johon pomppas. Tässä on tämmönen koukkupiiri. Tää pystyy, ei tää on mikään pysyvä koukku tällä päällä. Mä kelaan sitä vähän lähellä. No, otti pommi. Mä saan oikeasta kiduksen kun tällekin. Ei uskalla siitä. Enkä mä käsiä laittaa. No niin, surkea kepukka. On se jollain tavalla hyvin kiinni kyllä. Avaa nyt se suu. Se on saanut kipeänä vähän ennenkin. Yritetään nyt taistella vielä. Ota tänne. Siihen niin. Oo. Kato. Älähän pompi. Ota tän kamerasta.